käväsin liiterissä taas vaihteeksi. Vein tyhjät pullot ja tölkit. Ja tilalle sixpacki sitivissyä. Ja vähän tämmöstä matkanaposteltavaa. Tästä pussukasta on varmaan hyvä Galen pienellä ja sirolla kädellä kouria, kouraista muutamat extra crunchit chipsit with sweet chili. Tässä kun ajelee. Tämmöstä ajattelin tosissaan testailla. Nämä on makean chilinmakuisia kuorellisia perunalastuja. Mitenkä hyvää bölläkkä täältä bussukasta lähtee. Kyllä ne on nämä muuten edullisia. Onko tää 3,60 €? Ja tässä on niinku 9 litraa. Ja kun pantit ottaa vielä pois, 40 senttiä per pullo, 2,40 € tulee panteista, niin jääkö tälle niinku 1,20 € 9 litralle? Tätä missyä. Mä oon tätä ennenkin paasannut tästä asiasta, mutta siis miettikää sitten huoltoasemilla. Niin tommonen 1,5 litran Hartwallin vissy. Niin jotain 3,5 €, 3,60 €. Siis saman verran kuin tämä sixpacki, 9 litraa. Niin ei se ole enää kovin kallista. Ja mun mielestä tää on ainakin ihan siis tosi hyvä. Ja kohta kai tätä kannattaa ennemmin juoda kuin kraanavettä. Halvemmaksi tulee tätä juoda. No niin, se siitä paasauksesta. Ei kun testailemaan. Siellähän niitä on. Ja tämä ei mikään hirveän iso pussi ole. Paljonko tässä on? 125 grammaa. Sweet chili. No ehkä semmoinen kaukainen häivähdys chilistä saattaa olla havaittavissa. Jaa. Tere tulemast Galen syväluotaaviin ja analyyttisiin testeihin. Joo, ei nämä pahoja ollenkaan ole. Semmoisia. Tossa muuten edessäni on aika uuden karhea farmari Mersu, joka on käynnissä, varmaankin odottaa kaveriaan, puolisoaan, naiskaveriaan, ketäpä nyt odottaakaan. Kypsään ikään ehtinyt mieshenkilö.
seuraa silmän munat kovana meikäläisen liikkeitä täällä autossa, kun juttelen itsekseni. Hieman vaivaantunut olo, mutta onneksi ei ole kumminkaan vaivaantunut olo. No. Semmosta se on. Arvosanaksi extra crunchy chipseille. Tempas tää on. Neljä kautta viisi. Aika hyviä nämä itse asiassa on. Ja pienoinen häivähdys chiliäkin on havaittavissa. Kyllä. Nyt minä päästän mersukuskin piinasta ja lopetan tämän videon tähän näin. Ei tarvitse vakkalata meikäläistä, että mitähän siellä oikein touhua. Täytyykö minun soittaa kohta piipaa auto? Onko hän täysi sekoboltsi? Siis minä, kun yksin juttelee. No niin. Tämmöinen testipätkä tähän tiistai-iltapäivään. Morjentes!